Tervetuloa seuraamaan 11-vuotiaiden Matiaksen ja Laurin vaellusreissua Urho Kekkosen kansallispuistoon kesäkuussa 2024. Kohtaamispaikkana oli Kiilopään tunturikeskus, jonne olin juuri palannut edelliseltä vaellukseltani. Minun nimeni on Teemu ja olen poikien isä. Itselläni on toistakymmentä reissua takana UKK-puistossa niin yksin, vetäen erilaisia ryhmiä, kuin viime vuosina lasten kanssa. Vaellus aloitettiin kansallispuiston pohjoisreunalta Aittajärveltä. Parkkipaikalta on vain muutaman 100 metrin kävelymatka laavulle ja teltta-alueelle. Tässä vietettiin ensimmäinen ilta ja yö, ja samalla tuli tarkistettua, että kaikki varusteet olivat mukana ja toimivat. Illalla ehdittiin poiketa tutustumassa seuraavan päivän joen ylityspaikkaan ja harjoitella puukon käyttöä. Pojat ovat kokeneita retkeilijöitä, ja retkirutiinit ruoanlaittoineen ja teltan pystytyksineen palasivat nopeasti mieleen. Matias on jo viime kesästä alkaen kantanut omaa telttaa mukanaan. Täksi kesäksi aiemmin käytössä ollut Hillebergin Unna vaihtui alle kilonpainoiseen Durstonin X-Mid Solidiin, joka palveli loistavasti läpi reissun. Ja Laurin kanssa me nukutaan toisessa teltassa. Hyvää yötä. Kaksi tuntia meni ensimmäisen aamutoimiin ja nyt ollaan valmiina lähtemään poikien toistaiseksi suurimpaan seikkailuun millään retkellä Suomujoen yli kahlaukseen. Sitten ollaan valmiita kahlaukseen. Kroksit jalassa, lenkkarit ja housut pakattu rinkkaan ja tosta lähdetään seuraamaan punaisia merkkejä tuolla joen pohjassa. Miltäs tuntui joen ylitys? Aika niinku silleen kivalta, koska kun siihen lopulta tottuuhan siihen veteen. Niin siis tästä joesta, niin siis kun ton aloittaa, niin se on niin jännittävää. Mutta sitten kun se menee, niin sitä tulee niin hieno tunne, kun on tehnyt näin hienoja asioita. Suomujoen ylittämisen jälkeen tullaan koko puiston vanhimman, jo 1830-luvulla rakennetun tuvan katetuille raunioille. Siitä matka jatkuu etelään helppokulkuista polkua pitkin, kunnes tullaan poroaidalle. Poroaidan portin puut tulee laittaa takaisin paikoilleen, jotta eläimet pysyvät oikeilla alueillaan. Heti poroaidan jälkeen vanhan nuotiopaikan kohdalla jätetään suoraan etelään maantiekuruun jatkuva polku ja käännytään vasemmalle ylämäkeen. Tämä karttoihin merkitsemätön polku on nopein reitti puiston hienoihin maisemiin. Lounasajan tullessa alkoi sataa vettä ja pystytimme tarpin sadesuojaksi. Itse kuivattu jauheliha ja makaronit oli aamulla laitettu ruokatermariin tekeytymään, joten lounaalla ei tarvinnut enää odotella ruoan valmistumista. Tunturin huipun saavuttaminen on aina hieno kokemus, ja meidän retken ensimmäisen tunturin valloitti ensimmäisenä Lauri. Merkitsemätön polku jatkuu tuntureiden välisen satulan kautta Kaarnepäälle, josta avautuu hienot maisemat joka ilmansuuntaan. Kaarnepään huipulla polku katoaa hetkeksi kivikkoon, mutta löytyy kohta helposti uudelleen ja laskeutuu Sarvijoen laaksoon ja autiotuvalle. Sarvijoen, tai vanhemmissa kartoissa Sarviojan tupa, on rakennettu vuonna 1968 ja remontoitu 2021. Samassa rakennuksessa on sekä autio-
että erikseen varattava varaustupa. Pihapiiristä löytyy teltta ja nuotiopaikkoja sekä puuliiteri. Tuvan kuivakäymälä on viime vuosina yleistynyttä uutta mallia, siisti ja hajuton. Tuolta sitä tultiin alas kaarnepäältä. 3. päivään herätessä Matias oli vähän puolikuntoinen ja yskä vaivasi, joten päätettiin jäädä Tuvalle viettämään lepopäivää. UKK-puiston yksi hieno puoli on monipuolisuus. Moni muu suosittu retkikohde on käytännössä yksi polku paikasta toiseen, mutta täällä voi suunniteltua reittiä ja vaikeustasoa muuttaa matkan varrella jaksamisen ja esimerkiksi kelin mukaan. Nuotion tekeminen on retkeilyn tärkeimpiä taitoja. Kaikki alkaa siitä, että pilkotaan sopivan kokoisia puita, joista nuotion voi rakentaa. Kirveen käyttöä kannattaa opetella aikuisen opastuksella. Lisäksi tarvitaan sytykkeitä, joita voi veistää vaikka puukolla. Jos nuotion haluaa sytyttää kipinällä, tarvitaan lisäksi jotain herkästi syttyvää, kuten pihkapuusta raaputettua jauhoa. Tästä voi ottaa tulen isompaan sytykkeeseen, jolla sitten sytytetään itse nuotio. Nuotion rakentamisen ja sytyttämisen oppii parhaiten käytännössä kokeilemalla, mieluiten jonkun kokeneemman opastaessa. Retken 4. päivänä olo oli parempi ja päätettiin jatkaa kohti Porttikosken autiotupaa. Ensin Sarvijoen vartta, Satulan yli ja sitten Sotavaaranojaa seuraillen. Hyttysiä alkoi olla niin paljon, että ruoka syötiin teltassa. Ja tästä tultiin Sotavaaranojan ylitte, noita tukkeja pitkin. Miltäs tuntui, Lauri? Kyllä ihan sellaisen kestää, mutta sillä niin kuin ei kestä. Jännittävältä. Hiukan arveluttavaa ylityspaikkaa lukuun ottamatta polku kohti Porttikoskea pysyi helposti näkyvissä. Toinenkin tauko pidettiin teltassa vielä ennen Suomujoen varteen saapumista. Porttikoskella on 1960-luvulla alun perin Suomen ladun toimesta rakennettu ja myöhemmin useampaan kertaan kunnostettu autiotupa ja käymäläliiteri. Tuvan rakennuksessa oli alun perin saunakin, mutta se purettiin vuonna 1999. Paikka on komea kuohuvan Suomujoen rantatöyrällä. Telttapaikaksi Matias valitsi läheisen mäenharjalla olleen Tasanteen. Porttikoskelta matka jatkui seuraavana päivänä kohti Lankojärveä ja Rautulampea. Tuvalta palataan kilometrin verran alajuoksulle päin joenvartta myöten ja sitten sillasta ylitse. Arvuuttelin sillan lähestyessä pojilta, mitä sellaista erikoista tässä sillassa voisi olla, mitä en muista nähneeni missään muussa sillassa maailmassa. Eivät arvanneet, mutta asia selkisi, kun harvinainen vinoon rakennettu silta tuli näkyviin. Keli oli upea ja hyttysmyrkyt pitivät itikat loitolla. Joenvarsi on tunturiylänkköihin verrattuna virkistävän erilaista vaellusmaastoa koskenkuohuineen ja suvantoineen. Lähetimme yhdeltä tauolta terveisiä joen kuljetettavaksi ja pohdimme, päätyvätkö ne Luttojoen ja venäjänpuoleisen Ylätuuloman Tekojärven kautta aina Jäämerelle saakka.
Lopulta saavuttiin Lankojärven maisemiin. Lankojärven autiotupa on tullut minulle tutuksi lukuisista retkistä. Useimmiten Kiilopäältä lähdettyä tämä on se ensimmäinen yöpaikka. Kiilopäälle on matkaa 20 kilometriä. Tupa on myös rakennettu 60-luvulla ja remontoitu useampaan kertaan 2000-luvulla. Sen ympäristössä on uusittu WC ja liiteri sekä kivoja telttapaikkoja ja nuotiopaikka. Söimme tässä lounasta ja pidimme kunnon tauon. Poikien valitsemana lounasruokana retkellä oli kuivattu jauhelihamakaronipata takomausteella sekä jauheliha italianpata. Lisäksi pojat kantoivat mukana kuivattua kauraleipää ja näkkileipää. Aito meijerivoi sekä meetwursti sekä yksittäispakatut koskenlaski- ja sulatejuustoviipaleet säilyivät hyvin kesäkelissäkin ja niistä saa hyvin energiaa. Lankojärvi on vesistönä osa Suomujokea. Tuvan seudulla asui 1950-60-luvuilla erämaahan 15-vuotiaana muuttanut erakko Meäntäinen, joka rakensi sinne oman mökkinsä saunoineen ja varastoineen. Paikalta on löytynyt merkkejä myös paljon varhaisemmasta asutuksesta. Nykyinen varaus- ja autiotupa on niin sanottua standardimallia. Melkein vastaavia tupia on puiston alueella useita. Tauon jälkeen seikkailu jatkui seuraillen Rautuojaa. Välillä ihmeteltiin puron pyörteitä, johon tiputetut lehdet ja oksat pulpahtivat uudestaan pintaan edempänä. Rautulammelle on Lankojärveltä 8 kilometriä helppoa tasaista polkua ja perillä oltiin lopulta ajoissa. Molemmat mukana olleet teltat ovat Kanadasta tilattuja Durston-merkkisiä telttoja, jotka pystytetään 2 vaellussauvan varaan. Isompi 2 hengen teltta on Dyneema-kangasta ja painaa vain 600 grammaa. Matiaksen kantama 1 hengen teltta on tavallista telttakangasta. Rautulammen rannassa on uusi upea valoisa päivätupa, jossa sopii pöydän ääreen kokkailemaan ja syömään upeissa maisemissa. Vanha tupa paloi talvella 2019 ja sen tilalle rakennettiin pari vuotta myöhemmin uusi päivätupa sekä erillinen autio- ja varaustupa. Viimeinen retkipäivä alkoi sateisissa merkeissä, joten sadeviitat niskaan ja menoksi. Matkaa oli jäljellä enää 11 kilometriä, minkä pojat patikoivat 2,5 tunnin ennätysajassa. Rautulammelta Kiilopäälle seurataan rukseilla merkittyä mönkiäpolkua ja talvista hiihtouraa. Perillä Kiilopäällä odottivat niin mumma ja paappa kuin lämmin suihku ja ravintolan lounaspöytä. Kiitos kun olit matkalla mukana. Nähdään taas seuraavalla retkellä.